käydään nyt tämä potilaslomake läpi. Eli tässä on nyt se koko lomake yhtenä näkymänä ja ihan tästä vaan näin yleisesti, että täällä on tämä oikea puoli, joka kerätään siis jokaisesta paikalla olevasta potilaasta nämä tiedot. Ihan niin kuin aiemminkin, mutta että ei riippumatta siitä, että onko potilaalla infektio tai vierasesineitä tai mikrobilääkityksiä tai muuta, niin jokaisesta tämä. Ja tässä sitten riippuen siitä, että onko sillä potilaalla mikrobilääkitys, jos on, niin kerätään tämä vasemman puolen yläosan tiedot, ja jos on aktiivinen infektio, eli sairaalainfektion määritelmien mukainen infektio, niin sitten kerätään tai täytetään myös tämä vasemman puolen alaosa. Mennään nämä nyt vielä tälleen paloina läpi. Tämä on nyt sitten siellä käsikirjan loppuosassa näitä ohjeita tarkemmin. Joo. Heti kysymys täällä alkuun Kirsiltä. Saanko sen verran keskeyttää, kun tuossa lukee, että potilaan aktiivinen infektio. Mä katsoin sitä aiempaa lomaketta, niin tuossa lukee, että aktiivinen hoitoon liittyvä infektio. Eikö toi ollut, tuosta on tippunut, onko tuossa tippunut se hoitoon liittyvä pois tuosta vikasta? No periaatteessa, niin kuin sanottu, niin tämä koko prevalenssi koskee sitten näiden infektioiden osalta. Niin kuin tämä osio hoitoon liittyviä infektioita. Mm. Joo. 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 Ei, joo. Ei, joo. Ei. Joo. Joo. Mutta tuolla mikrobilääkiosiossa huomioidaan avo. Joo. Mutta ei tässä alassa. Joo. Joo. Kyllä, joo. Pitää niin. Paikkansa. Se on ihan hyvä, relevantti hyvä kysymys. Ja sitten kun tässä tavallaan kerätään kahta asiaa, niin nämä menee kyllä puurot ja velit sekaan. Todella niin kuin sanottu, niin sitten tosiaan toi tulee sitten käsitelty, että onko se hoitoon liittyvä infektio kyllä sitten vielä tuossa. Tulee, joo, niissä esimerkkeissä. Joo. Mutta siis näistä nimittäjätiedoista, niin ihan samaan tapaan sairaalan tunnus kuin niissä rakennelomakkeissakin. Sitten osaston yksikön tunnus, niin osaston nimi lyhenne sillä lailla, että voidaan yhdistää ne infektio- ja mikrobilääketietoihin niin kuin tavallaan osastoittain. Osaston erikoisala on määritelty nyt tässä niin, että jos vähintään 80% on niin kuin sen yhden erikoisalan potilaita, niin sitten siihen voi laittaa sen osaston erikoisalaksi yhden koodin, mutta jos siellä on useilta erikoisaloilta potilaita, niin sitten käytetään sitä semmoista eri erikoisaloja koodia, tämmöistä mix-koodia. Ja ne koodit löytyy sieltä, koodit ja määritelmät käsikirjasta sitten. Siellä on ne erikoisalakoodit erikseen. Tuossa olisi voinut ihan lyhyesti sanoa, että tosiaan, älkää nyt kaikkia laittanut sinne miksiin. Että periaatteessa, niin kuin sanottu, siellä on kuitenkin niin kuin yleiskirurgia ja yleissisätaudit. Että pyrkikää käyttämään niitä. Sen mä ymmärrän, että tavallaan sitten tosiaan, että joku osasto on hematologinen tai sitten tosiaan jonkun suppeen kirurgia-alan osasto, niin ne on niin kuin harvinaisia. Mutta kyllä varmasti näitä mixed-osastojakin löytyy, mutta todella niin kuin sanottu, niin siellä on yleiskirurgia ja samoin pediatriallekin on periaatteessa sellainen yleispediatrinen koodi. Kyllä. Sitten tutkimuspäivä on se päivämäärä, milloin se tutkimus siellä osastolla tehdään, ja se on siis kaikilla sen osaston potilailla sama päivä. Sitten on tämä potilasnumeroasia. Potilasnumero on tavallaan semmoinen jäljityssysteemi meille, ja nyt tässä on kaksi vaihtoehtoa. Joko niin, että tähän esimerkiksi tänne lomakkeen yläosaan liimataan potilaan tarra, jossa on siis potilaan henkilötunnus, jota me ei siis tarvita tähän tutkimukseen varsinaisesti, mutta jos on tarvetta palata potilaan tietoihin, niin se on tietysti huomattavasti helpompaa, jos me tiedetään, kuka se potilas on. Tässä tapauksessa voisi ajatella niin, että se potilas tarra liimataan tähän, niin ei ole välttämätöntä numeroida niitä potilaita. Ne voidaan sitten numeroida täällä tarvittaessa, siis me tarvitaan siihen tietojen tallennukseen, niin jokaisella potilaalla pitää olla tietysti numero, mutta että se ei sitten ole teidän päänsärkynne, jos ne on muuten identifioitu ne lomakkeet. Toinen vaihtoehto on, että se potilastarra esimerkiksi liimataan tämän lomakkeen nurjalle puolelle, jolloin sitten kun kaikki sairaalan
tiedot on kerätty, kaikki lomakkeet on kerätty, niin sitten tehdään juokseva potilasnumero niille. Ja sitten me saadaan vaan tämä etupuoli, missä on se juokseva numero. Ja jos on tarve palata siihen potilaaseen, niin sitten me sen juoksevan numeron perusteella pystytään, tai teidän avullanne, jäljittämään se potilas. Selkeämpi, että jos te numeroisitte ne kuitenkin ne juoksevat numerot. Meillähän on periaatteessa sellainen mahdollisuus, että meillä on periaatteessa sama potilas tässä tutkimuksessa 2 kertaa. Mm, koska potilas on tavallaan ollut, niin kuin prevalenssi tehdään kuitenkin, saatetaan tehdä eri viikoilla eri paikoissa, niin periaatteessa tavallaan niin kuin sanottu, niin ja se potilas saa olla siellä 2 kertaan, koska se on ollut 2 eri osastolla. Ja todella niin kuin sanottu, niin sitten tarrasta ei käy tavallaan ilmi se hoitoaika. Toki siitä lomakkeesta käy se tutkimuspäivä ja ne muut tiedot, jotka osin on eriä. Mutta niin kuin sanottu, niin mä en usko, että se on varmaan tässä kaikki sit suurin homma se laittaa lomakkeet vaan YKK silloin ennen lähettämistä. Niin. Jatka vaan. Niin, joo. Ei, no, mutta tässä on tavallaan kuitenkin useita mahdollisuuksia, ja se potilasnumero ei siis ole mikään tämmöinen uniikki identifikaattori, että se on vaan tarkoitus tätä tutkimusta varten. No, sitten potilaasta kerätään ikätieto lapsista, jos ne on alle 2-vuotiaita, niin kuukausina. Jos on alle kuukauden ikäinen vauva, niin se on sitten 0. Ja sukupuolitietoja ja sairaalan sisäänottopäivä. Sitten tällä potilaalle myös kirjataan erikoisalakoodi, joka voi olla sama kuin sen osaston erikoisalakoodi, tai sitten se voi olla tarkempi. Eli voi olla niin kuin yleissisätautinen osasto, ja sitten se onkin vaikka nefrologinen potilas esimerkiksi. Niin niille löytyy täältä koodikirjasta koodit. Ja siis periaatteessa lastentautien osastolla olevalla voi olla myös joku tämmöinen sisätautinen koodi, jos se on jotain tiettyä suppeeta erikoisalaa, mutta että sitten tähänkin palataan tuolla. Pienen lisän sanonut, että periaatteessa niin kuin sanottu, nämä on eri koodia kuin Hilmo-koodit. Nämä on näitä tosiaan täältä listalta löytyviä, mutta tämä niin kuin tavallaan näin koodien antaminen, tämän potilaskohtaisen koodin antaminen, se periaate on periaatteessa hyvin samanlainen kuin periaatteessa meillä Hilmo-koodien käyttö. Että sehän ei välttämättä Hilmo-ilmoitusta kun tehdään, niin periaatteessa se ei ole välttämättä sen osaston erikoisala, vaan se on se todella sen potilaan saaman hoidon erikoisala. Alaa, niin tässä on ihan samat periaatteet. Joo, mutta ne on siis ne koodit, mitkä täältä käsikirjasta löytyy, että käytetään niitä, niin sitten me ollaan kartalla kaikki. Tässä on just muistutuksena se, että ne on tämmöisiä näin. No sitten kysytään tieto siitä, että onko tehty leikkaus tällä hoitojaksolla, ja sitten voi olla niin, että ei ole tehty, tai on tehty joku tämmöinen pienempi toimenpide, jota ei niin kuin sitten lasketa mukaan tavallaan, tai sitten on tehty isompi toimenpide, ja siitä pyydetään tätä NHSN-koodia, joka ei ole meillä muualla käytössä, ja tämä koodilista löytyy sieltä Extranetistä, ja jos tuntuu ihan mahdottomalta, niin tätä ei ole pakko täyttää. Että älä pistä sitä pois koko ajan. Tähän mä vaan sanoin, että tämä oli viimeksikin, ja tosiaan me suositeltiin, että hei, unohtakaa tämä kenttä, koska todella meillä on ne Nomesco-koodit, ja todella niiden ysien kääntäminen Nomesco-koodeiksi on tosi hankalaa. Mm. Hankalaa, niin tosiaan niin kuin sanottu, tämä ei ole välttämätöntä ollenkaan. Joo. Sitten on tämä McCabe. Kirsi. Kirsillä kysymys. Vaan kommentti, niin varmaan se just näin menee, mutta että te olette laittaneet tuo tähystysleikkaus, niin muuten vaan tiedoksi, että tähystysleikkaukset lisääntyy ihan huimaa vauhtia, esimerkiksi kaikki appendisiitit melkein kohtaan tähystysleikkauksia ja näin, mutta oliko se niin, että ne on sitten, mä hetkinen olen varmaan lukenut tarkkaan, mutta onko se niitä, että ei-invasiivisia vai mitäs ne nyt oli oikein? Minimal invasiivisia. Joo, että kylläkin on ihan isoja leikkauksia, sapet tehdään tähystyksellä, mutta te olette nyt, on sitten linjattu näin, että tässä ajatan takaa, että ei haeta sitä koodia niin periaatteessa tarkasti, niin koska sen kääntäminen on niin työlästä. Katsotaan nyt. Tämä on
Niin, leikkauksella tarkoitetaan toimenpidettä, jossa tehdään viilto, ei välttämättä leikkaussalissa. Ja vastausvaihtoehdot on ei leikkausta, kyllä avokirurgia ja kyllä tähystysleikkaus. Mutta nyt itse asiassa ei tässä ole semmoisia vaihtoehtoja. Niin, kyllä ei, mutta tässä on tämä ei-invasiivinen ei. Niin tämä niin, tämä se ei, ei, sen nyt niin, että tämä on se, tämä on se, niin kuin se, on, se on nimenomaan niin, tänne siihen ruksiin voi laittaa periaatteessa skopialeikkaukset. Näin mä niin kuin periaatteessa sen ymmärrän, että tavallaan ei ole leikattu. Ja sitten todella niin kuin sanottu, niin sitten tavallaan kun se niin kuin ne ei-invasiiviset skopiat tulee tuohon niin kuin tähän siihen näin. Kohtaan. Tähän näin. Mutta todella niin kuin sanottu, niin sitten tämä varsinainen kirurgia tulee tänne. Tai niin siis. Niin. Ei-invasiivinen. Ei NHS. Sappileikataan, mutta skopiat ei. Niin. Joo. No, ne vaan ryhmitellään ja sitten sulla on periaatteessa tavallaan ne skopialeikkaukset tuossa ei-invasiivisessa ja sitten tosiaan varsinaiset viiltoleikkaukset on tuossa toisessa. Joo. Että, niin se on kaksi kategoriaa. Ja sitten todella niin kuin sanottu, niin sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin ja niille skopialeikkauksille ei siis tarvitse missään tapauksessa mitään koodeja hakea. Niin, hakea. Niin. Kyllä, joo. Mutta niin kuin sanottu, niin se pulma on nyt tässä sillä tavallaan, että nämä listat, mitä tässä voisi hyödyntää, niin ne on ICD-9-koodeilla, ja ne ei ole samoja kuin periaatteessa meidän käytetyt toimenpidekoodit, Nomeskot. Tämä on se pulma. Tämä on se pulma, koska niin kuin sanottu, tämä työkalu, tavallaan tämä koodityökalu on, ei ole meidän käyttämien toimenpidekoodien mukainen. Se on se valitettava juttu. Se on, löytyy sieltä verkkosivuilta kyllä, ja siellä on ne tekstit ja ne toimenpideryhmät, mutta se ei ole käyttökelpoinen niin yksityiskohtaisien koodien osalta valitettavasti. Se on se pulma tässä. Ja tätä ei ole käännetty Nomesco-koodeille tätä taulukkoa. Jos potilas kotiutuu leikkauksen jälkeen jatkohoitoon toiseen sairaalaan, niin onko se sitä samaa hoitojaksoa? Vaikka Töölössä leikata ja sitten se tulee jatkohoitoon Helsingin kaupungille. No ei se ole samaa hoitojaksoa. Se on aina siinä samassa sairaalassa. Samassa sairaalassa sama, joo. Et periaatteessa juuri näin. Muita? Tosiaan niin kuin sanottu, niin tämä tosiaan herättää keskustelua tietenkin tämä kirurgia, koska ne on kahdessa kategoriassa on invasiivinen, tämä terminologia nyt on vähän ehkä tämä. Ja siis tämähän on hyvin tällaista epätieteellistä ja epäkirurgista siis sillä lailla, mutta että tämä on tämmöinen karkea jako. Ja jotenkin mä tavallaan niin kuin näkisin periaatteessa, että mehän saadaan sen erikoisalakoodin kautta periaatteessa kirurgiset potilaat, mutta kaikki kirurgisia potilaita hän ei ole sitten kyseisellä jaksolla leikattu. Ja sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin osalle on tehty pienempi tai suurempi toimenpide, mutta todella niin kuin niille, joille kyseisellä jaksolla on tehty, niin mä nyt sitten, että se, että tuo epätarkkuus, mitä liittyy tuohon invasiiviseen ja ei-invasiiviseen, niin mä en olisi siitä niin kauhean huolissani, että vaikka se menisi niin kuin väärään kategoriaan. Kun todella kun sanottu, niin me ei pystytä hyödyntämään sitä listaa. Se on verkkosivuilla kyllä se toimenpidekoodilista, miten se on tavallaan listattu, mutta kun se ei ole meidän käytön mukainen. Mutta jos se on potilas tehty jompikumpi skopiateitse tai ei-skopiateitse tehty leikkaus, niin laittakaa tuohon ruksi, jos on sillä jaksolla tämä toimenpide tehty jompaan kumpaan ja sillä tarkkuudella, että skopia omat laitetaan tuohon ei-invasiivisiin ja sitten semmoiset varsinaiset leikkaukset laitetaan tuohon toiseen, niin ihan tällä tasolla mä nyt toimisin tässä kohtaa menemättä noihin yksityiskohtaisiin listoihin. Jep. Senhän te näette tavallaan sitten taas ihan meidän omista koodeista tavallaan, sen Nomesco-koodista, että onko se skopia teitse tai ei. Sillähän on omat selityksensä kyllä. Jatketaanko? Joo. Sitten kaikista potilaista täytetään tämä McCabe-luokitus ja tässä on nyt niin kuin täällä käsikirjassa avattu sitä luokitusta niin, että siellä on niin kuin esimerkkejä, että minkälaiset perustaudit kuuluu mihinkin luokkaan. Ja tämä, jos on tarkoitus, että osastolla ne yhdyshenkilöt auttaa tässä täyttämisessä, niin kannattaa heille tämä sivu käsikirjasta kyllä toimittaa. Nämä ääripäät tässä on, että ei kuolemanvaaraa, että tämmöisiä pitkäaikaissairauksia, jossa ei katsota olevan kuolemanvaaraa kovin nopealla aikataululla, on tähän listattu diabeettista, hyväennusteisia
maligniteetteja, autoimmuunisairauksia, infektioita ja sitten sitten tämä kohta voi olla myös, että ei ole tiedossa. Sen, jos ei kerta kaikkiaan pysty sitä arvioimaan, niin sit voi laittaa ei-tietoa. Sitten nämä kuolemanvaara-arvio, niin tämä 1-4 vuotta, niin tähän on sitten listattu tiettyjä sairauksia, pahanlaatuisia sairauksia tai munuaisten vajaa toimintaa tai neurologisia sairauksia. Täällä on myös tämä Alzheimer-dementia, joka itse asiassa on kuitenkin aika tavallinen tai isoissa potilasryhmissä, että se on niin kuin ehkä tämmöinen hyvä huomata kohta. Tai sitten semmoinen diabetes, jossa on verisuonikomplikaatioita, amputaatioita, niin tulee sitten tähän. Että. Ja sitten välittömässä kuolemanvaarassa katsotaan olevan siis loppuvaiheen syöpäpotilaat, ja jos on huono sydämen, tai siis sydänpotilaat, jolla on huono sydämen toiminta tai sitten tehohoitopotilaista aika nämä sairaimmat, niin menee tähän näin. Tässä on näitä tehohoitoskore-luokkia lueteltukin. Haluatko joku tätä kommentoida tässä kohtaa? Tätä meillä on ollut 2005-2011 niin, ja loppujen lopuksi, niin kuin sanottu, niin se on aika hyvin mun käsityksen mukaan onnistunut, kun mä oon sitä vähän niin kuin validoitukin sitä kerättyä tietoa aikaisemmin. Tämä on aika hyvin periaatteessa kyllä tätä potilaan infektioriskiä kategorisoinut. Että onko täällä, miten, onko hygieniahoitajat täyttänyt vai osastohenkilökunta täyttänyt? Mikä teillä on ollut käytäntö? Nyt voin kommentoida TYKSin osalta, eli me ollaan lähetetty edeltävästi infokirje osastohoitajille ja heidän niin kuin vastuualueen lääkäreille tästä tutkimuksesta, jossa on sitten tässä keippiluokitus, ja sitten me pyydetään, että lääkärin kierrolla aamulla, niin lääkäri ottaa kantaa ja kirjaa siihen potilaslistaan suoraan sen, niin me saadaan niin tieto siitä. No, mutta sehän on tosi hyvä. Joo. Joo. Se on varmaan tosiaan, he tuntevat ne potilaansa parhaiten. Meillä kun pyritään tekemään tämä yhdessä osaston henkilön, hygieniayhdyshenkilön tai jonkun muun kanssa, niin tämä on tämmöinen yhteisarvio, että tietysti se osaston henkilö tuntee potilaan paremmin, mutta sitten taas tutkimuksen tekijä tietää nämä kriteerit, että se on tällainen yhteisarvio, ja sitten jos ei siihen päästä, niin sitten kysytään esimerkiksi lääkäriltä osastolla. Varmaan kuulostaa ihan hyviltä käytännöiltä. Okei. Okay. Sitten vastasyntyneistä. Tässä on nyt määritelty siis käsikirjassa, että vastasyntynyt on alle kuukauden ikäinen vauva. Mutta tätä keskenämme tässä pohdittiin, niin kyllä meidän näkemyksen mukaan kaikki vastasyntyneiden teho-osastolla olevat vastasyntyneet, jos ne nyt on vaikka 3 kuukautta kalenterin jältä olevia pikkukeskosia, niin kyllä ne kuuluu tähän kategoriaan myös. Samoin jatkohoitoon siirtyneistä voisi ajatella, että se ei haittaa mitään, jos sen sinne laittaa. Ne pystyy sitten, se on parempi, että sen laittaa, jos on epävarma, niin mieluummin laittaa. Sitten tässä kysytään näitä vierasesineasioita. Keskuslaskimo, katetri, perifeerinen katetri, virtsakatetri tai intubaatioputki. Myös trakeostomiat tulee tähän intubaatiokohtaan. Ja tämä on siis prevalenssipäivänä, joo. Joo, kyllä. Sitten on tämä mikrobilääkekohta, jos potilas saa mikrobilääkettä tutkimushetkellä, niin laitetaan kyllä. Sitten tähän laitetaan myös se kirurginen profylaksi, ja se oli nyt määritelty niin, että kello 8 tutkimuspäivästä vuorokausi taaksepäin. Eli sen tutkimuspäivää edeltäneen vuorokauden aikana annetut kirurgiset profylaksit merkitään. Ja tässä on nyt se idea takana, että siinä kohtaa me sitten luultavasti tiedetään, että kauanko se profylaksi on jatkunut. Että sen tutkimuspäivänä leikkaukseen tai leikkaussaliin meneviä tai operaatioon meneviä, niin niiden, joo. Niin tämähän on ihan niin kuin sama asia kuin 2011, että onko kellään tästä mitään mielikuvaa, että oliko tämän tiimoilta hankaluuksia tai ainakin sieltä saatiin mielenkiintoista tietoa kerättyä. Kirsi.
Voi olla, että mä nyt muistan määrin, mutta ainakin joskus me tulkittiin sen, koska tämähän on joskus vähän vaikea, että jos on niin kuin leikkaus salissa saanut sitä antibioottia, että me ei niin kuin lähdetty kaivaan niitä, että se mitä niin kuin tiedettiin siellä osastolla, että mutta pitäisikö niitä jotenkin sitten niitä leikkauksessa olleita, niin jotenkin kaivaa sieltä leikkausolijärjestelmistä sitä. Se, vähän, se varmaan riippuu vähän meistä järjestelmistä, minne näitä lääkkeitä niin, kirjataan. Niin, että kun siellä, missä itse olen ollut töissä, niin ne on kyllä ne laittanut sinne, usein sinne, niin kuin sinne potilastietojärjestelmäänkin sen kerta luontoisen profylaksi lääkkeen. Mutta ei siinä varmaan päällään kenenkään tarvitse seistä, että jos se on ihan kohtuuttoman hankalaa, niin sitten... Tämä pitää muistaa, että tämä koskee vain niitä potilaita, jotka on edellisen vuorokauden aikana leikattu. Niin. Että tämähän on hyvin, niin kuin, sillä lailla, on yksi, se on vain se alaryhmä, josta tätä peräisi. Ja todella niin kuin sanottu niin kuin näitte, niin ainakin viime kerralla tästä saatiin niin kuin, aika mun mielestä mielenkiintoista tietoa, että mikä osa kaiken kaikkiaan meidän profylaksia ja mikä on tätä pitkittynyttä, joka on todella niin kuin sanonut sellainen, jota, jolle pitäisi varmaan jotain tehdä, niin siinä mielessä tässä varmaan kannattaa pikkasen yrittää, mutta niin kuin sanottu, niin se koskee tosiaan sitä, vaan sitä, niitä, jotka on leikattu ja, leikattu sitä, ja vuorokausi taaksepäin. Niin, vaan sitä niin. Edellistä vuorokautta. Niin. Että usein... Ja sitten se on varmaan aika selvä asia, jos se on siellä vielä siellä listalla, mutta sitten koskee sitten vaan niitä, jotka on sen yhden annoksen saanut, että sen ruksin saisi sinne, eikö niin? Kyllä. Sitten tässä on tämä infektioasia, mitä äsken sivuttiin, eli tässä tarkoitetaan nyt siis infektiota, joka täyttää nämä sairaalainfektiomääritelmät hoitoa aloitettaessa. Et tässä ei, niin kuin, ei olla sitten kiinnostuneita. Et mikrobilääketiedot täytetään kaikista, jotka saa mikrobilääkettä, riippumatta siitä, onko heillä niin kuin hoitoon liittyvä infektio vai ei. Mutta infektiotiedot täytetään, se alaosa siitä toisesta puolesta täytetään vain niistä, joilla on niin kuin määritelmän täyttävä. Yes. Kirsille mikki. Ei, kun tämä on tosi hyvä, että tulee tätä keskustelua tänne. Joo. Totta niin, vaan aikaisemmista kokemuksista muuten se, mikä musta oli hankalinta, kun omassa sairaalassani näitä eri osastoilla käytiin, että näistä hoitoon liittyvistä infektioista, musta oli nämä synnyttäjien infektiot, niiden tulkitseminen, että onko ne nyt hoitoon liittyviä vai ei. Eikö totta, että voi olla joku semmoinen, että on ollut vaikka vähän niin vihreä lapsivesi ja sitten kumme nousee kuitenkin vähän viiveellä. Tästä tulee hetken päästä. Tulee tarkennuksia tähän. Joo, tai siis voidaan keskustella lisää, joo. Mutta siis se tulee siellä, kun käsitellään sitä alaosaa tuosta, että ihan kohta. Tässä on ensin tämä mikrobilääkeasia, niin se tulee tavallaan tuon hoitoon liittyvän infektion osalta, voidaan tulee nimenomaan tämä tarkennettua. Mennä tämä eri järjestyksessäkin, joo. Mutta ehkä mä en mene sekaisin. Tämä oli nyt siis se osio, mikä täytetään kaikista, jotka saa mikrobilääkettä. Ja tässä on ensin tässä on hirveän monta ruutua, mutta periaatteessa niin siis ihan vaan se mikrobilääkkeen geneerinen nimi kysytään siihen ensin, ja sitten kysytään, että mitä reittiä se menee, meneekö se IV, tai siis parenteraalisesti tai enteraalisesti, tai ne on varmaan ne tavallisimmat kuitenkin. Sitten tämä indikaatiosana on pikkusen harhaanjohtava tässä kohtaa, mutta tämä on se, mitä ECDC on viisaudessaan tähän päättänyt. Indikaatiolla tarkoitetaan tässä siis sitä, että onko se avohoitoinfektio vai pitkäaikaishoitoon liittyvä vai, niin kuin, vai sitten tämmöinen varsinainen akuutti sairaalahoitoon liittyvä, josta me nyt tässä sit kerätään niitä tarkempia tietoja. Eli tuossa on nuo kirjainkoodit. Joka tähän indikaatiosarakkeeseen laitetaan, että määritellään, että mikä infektio se on. Sitten se mikrobilääkeindikaatio voi myös olla siis tämä kirurginen profylaksi jo yksittäiselle annokselle, alle vuorokauden kestävälle ja yli vuorokauden kestävälle omat koodinsa, ne on nämä SP-koodit. Ja tässä nyt vielä, että siis tutkimuspäivä kello 08, niin sitä edeltävää 24 tuntia on se ajanjakso, jolta tätä profylaksitietoa kerätään. Sitten se voi olla muu profylaksi, esimerkiksi joku tämmöinen sienilääkeprofylaksi jollekin immunisuppressiopotilaalle. Sitten se on muu profylaksi koodilla tai sitten muu indikaatio, mitä ikinä se sitten onkaan, tai tuntematon syy. Tai sitten jos ei sitä tietoa ole, niin sitten sekin merkitään. Tähän mä olisin
pienen lisävän sanon, että tämä on niin kuin vähän sitä SAI-tietoa, että mihin tavallaan, kun SAIta käytetään, niin siinähän kysytään näitä samoja asioita, onko avohoito, onko hoito tai profilaksio, avohinto tai sairaalainfektio, niin tämä on niin kuin sen tason tietoa, että tässä ei nyt tosiaan niin kuin ajatella ollenkaan sitä, että täyttääkö tämä hoitoon liittyvä infektio mitään määritelmiä. Niin. Että tämä on tavallaan sen niin kuin hoitava lääkärin, niin kuin, mitä te pystytte papereista tavallaan päättelemään, ja jos ei periaatteessa paperista pysty päättelemään, niin tämä joutuu kysyä hoitavalta lääkäriltä. Sitten jos se hoidon indikaatio on siis avohoitoinfektio tai akuuttisairaalahoitoon tai pitkäaikaishoitolaitokseen liittyvä, niin siinä tapauksessa täytetään tämä diagnoosikoodi. Ja nyt mikä tekee tästä vaikeaa on se, että se diagnoosi on taas on siis oma listansa diagnoosit mikrobilääkkeiden käytölle, joka löytyy täältä koodioppaasta. Että tässä on niin kuin aika monta koodistoa. Ja pitää yrittää vain pysyä kärryillä, että mitä käytetään. Tämä on kutakuinkin sama kuin viimeksi kuitenkin. Joo, kyllä. Tässä on tämä pienellä präntätty, niin täällä on kyllä niin kuin nämä viittaukset sitten, että pysyisi kärryillä paremmin. Sitten syy merkitty tarkoittaa vain sitä, että onko sen mikrobilääkehoidon kliininen indikaatio, eli syy, niin merkitty kertomukseen vai ei. Siihen vastataan ihan vain K tai E, kyllä tai ei. Sitten on antibiootin aloituspäivämäärä, ja tämä on nyt sitten tämän nykyisen antibiootin aloite. Et siis jos tähän merkitään vain se mikrobilääke, mikä on menossa, niin tämä on sitten sen mikrobilääkkeen aloituspäivämäärä. Jos se on vaihdettu, niin tähän merkitään muutos plus syy kysymysmerkki sarakkeeseen merkitään, että on vaihdettu. Sitten täällä on vielä erikseen, niin pyydetään merkitsemään, että jos ei ole muutosta, niin se koodi on N. Sitten jos se on vaihdettu laajakirjoisempaan tai annosta nostettu tai jotain sellaista, niin merkitään E, eskalaatio. Jos on vaihdettu kapeakirjoisempaan esimerkiksi herkkyysmäärityksen perusteella, niin sitten se on D, eskalaatio. Tämä on tosi hyvää suomea, mutta joka tapauksessa. Ja sitten jos se on vaihdettu suonen sisäisestä suun kautta annettavaan, niin sille on oma koodinsa. Jos se on vaihdettu haittavaikutuksen takia, sille on oma koodinsa, tai sitten jos ei tiedetä miksi, niin sillekin on oma koodinsa. Ja jos ei tiedetä, onko sitä muutettu, niin sillekin on oma koodinsa, mutta joka tapauksessa niin tässä pyritään jollain lailla vähän niin kuin ottamaan selvää myös, että minkä takia niitä vaihdetaan, niitä lääkityksiä. Ja sitten jos se on vaihdettu, niin sitten tarvitaan myös toinen päivämäärä, joka on sitten sen ensimmäisen, sen edellisen tai sitä edellisen antibiootin aloituspäivämäärä, mikäli se nyt on helposti löydettävissä. Niin. Ja sitten tässä kysytään vielä siis sen nykyisen mikrobilääkkeen annoksia, annoksen vahvuutta milligrammoina, grammoina tai kansainvälisinä yksikköinä. Eli tässä nyt on oikeastaan toi pulmallinen on tietenkin toi muutos, niin kuin huomasitte, ja tässä varmaan tarvitsee infektiolääkärin apua sitten, ja tosiaan niin kuin sanottu, niin se on sitten mun mielestä kiinni ehkä tuossa infektiolääkärin intressistä, miten hyvin tämä tavallaan täytetään ja minkälaista tietoa tämä tavallaan tästä saa. Että tämä muutos varmaan, niin kuin, jos on ehkä haittavaikutus, tämän muutoksen varmaan pystyy täyttämään muukin, ja samoin tämä IV per OS muutokset varmaan onnistuu helposti, mutta sitten kun me mennään tähän kirjon laajentamiseen tai kaventamiseen, niin tässä varmaan tarvitsee apua, ja mun mielestä tämä on nyt ihan sitten, että miten te haluatte siihen laittaa aikaa, että mikään näistä kentistähän ei ole pakollinen, että tämä on niin kuin uusi lisä siihen edelliseen verrattuna, että nämä muut oli se sitten tosiaan antotapa, indikaatio, diagnoosi, ja onko syy ja aloitus, niin nämähän on niitä vanhoja tietoja, ja varmaan tämä annosasia on kanssa aika yksinkertainen, se on siellä lääkelistalla, mutta tämä on, mä ymmärrän, että tämä herättää vähän niin kuin puisatusta tämä muutoskenttä, siinä on niin monta vaihtoehtoakin vielä kaiken lisäksi, ja niistä ehkä se kimurantein on toi eskalaatio ja deeskalaatio, ja se on mun mielestä menee aika paljon tuonne kliinisen mikrobiologian ja infektiolääkärin puolelle tavallaan tämä arviointi. Täytätte sitten, miten saatte apua. Haluatko joku kysyä tai kommentoida tätä palasta nyt, ennen kuin siirrytään niihin infektioihin? Kuinka pitkä se muutosajankohta on? Nyt me tarkoitetaan sitä kyseistä infektioepisodia
sitä niin kuin tavallaan, mihin nyt tavallaan tällä hetkellä lääke menee, että jos, milloin se nyt sitten on alkanut, ne, sehän voi olla viikko kahta ennen, mikä se on sitten, siinähän on voinut olla kyllä sen pahenemista esimerkiksi voi olla, mutta se on sen kyseinen, niin kuin, niin kyseinen sama episodi, ei kaikki. Ja sitten se muutos koskee sitä, vaan sitä yhtä muutosta, mikä on tehty niin kuin ennen tätä tutkimuspäivää, ei kaikkia muutoksia, vaan sitä viimeisintä muutosta. No siis tässäkin niin. Siis ensimmäisen niin. Antibiootin aloituspäivämäärä. Niin. Mutta siinä mennään joo, tavallaan sen episodin joo, alkuun, niin, mutta se muutosko? Tämä niin. Liittyy siihen viimeisimpään. Viimeisimpään muutokseen. Joo. Ei kaikkia muutoksia missään nimessä, vaan se viimeisin muutos, tuorein muutos. Miten sairaala siirrottu? Te voitte vaan tehdä tämän siltä osin, kun tavallaan nämä tapahtumat on omassa sairaalassa. Oman sairaalan tiedot ei tarvitse. Joo. Ei mennä muualle. Ketään potilasta jäljittää edelliseen eikä seuraavaan hoitopaikkaan. Ja sitten jos on antibiootin aloitus, antibiootti on tullessa, niin se on se tulopäivämäärä. Siellä taitaa se lukeekin siellä kentässä. Joo. Mennään sitten tähän hoitoon liittyvään infektioon ja sen määritelmään, eli vaan muistutuksena, että ollaan siis siinä viimeisessä osiossa kiinnostuneita ainoastaan näistä nämä määritelmät täyttävistä infektioista. Ja tässä on tämä alkamispäivä, joka niin kuin yksinkertaisimmillaan on kolmannesta hoitopäivästä eteenpäin, tai sitten jos on aiemmin todettu se infektio, niin voi olla erilaisia kriteereitä, eli haava tai kirurgisen leikkausalueen infektio voi kehittyä sillä tavalla, että on käyty välillä kotona ja tullaan uudestaan sairaalaan, tai sitten jos potilas on, jos on edelliseen hoitojaksoon liittyvä infektio, että se on, oireet on kehittynyt kahden vuorokauden sisällä siitä edellisestä kotiutumisesta. Sitten on tämä Clostridium difficile -kapitteli, jossa on tämä oma määritelmänsä, että potilas on kotiutettu akuuttisairaalasta 28 vuorokauden sisällä, ja sitten sillä aikaikkunalla kehittyy se difficile -infektion oireet. Ja sitten on tämä vieras esine -pykälä. Ja sen lisäksi täyttää tapausmääritelmän tutkimuspäivänä tai saa hoitoa infektioon, ja infektio on täyttänyt tapausmääritelmä ennen hoidon aloitusta. Eli nämä on nyt siis ne infektiot, mistä ollaan kiinnostuneita. Ja sitten tässä on nyt näitä huomiokohtia, eli infektioon liittyvä vierasesine, siinä lomakkeessa kysytään sitä vierasesinetietoa infektioon liittyen, niin se koskee ainoastaan näitä tiettyjä infektiotyyppejä, eli intubaatio versus pneumonia, verisuonikatetri versus BSI tai virtsakatetri versus virtsatieinfektio 48 tunnin aikana ennen sen infektion alkua. Ei siis niin päin, että sulla on infektio ja sen seurauksena joudut vaikka hengityskoneeseen, siis sulla on pneumonia ja joudut hengityskoneeseen, niin se ei ole tietenkään altistava tekijä, jos se infektio on alkanut ennen kuin on intuboitu. Mutta sitten virtsatieinfektioissa niin katetrointi niin kuin myös kertakatetrointi edeltävästi on kuitenkin altistava tekijä. Tämä on vähän tämmöistä monimutkaista, mutta siis tavallaan niin kuin, että jos on joku muu kuin joku näistä, niin sitten ei tarvitse niitä vierasesine asioita miettiä siinä kohtaa, kun täyttää sitä infektio-osioa. Sitten semmoinen kummallisuus, mikä on ehkä vähän totutusta poikkeavaa, on se, että veriviljelypositiivinen infektio kirjataan aina. Että jos on esimerkiksi urosepsis, niin kirjataan virtsatieinfektio ja kirjataan se veriviljelypositiivinen infektio. Ne kirjataan kahtena infektiona. Tämä on samalla lailla kuin viimeksi, mutta toisin kuin meidän 2005. Toisin kuin sirossa. Niin. Mutta joka tapauksessa niin muistutuksena nyt, vaikka se on sama kuin viimeksi. Ja sitten katetriin liittyvä veriviljelypositiivinen infektio on sitten kuitenkin oma kapittelinsa, että sitten jos siinä on ne katetriin liittyvä infektiomääritelmän täyttävät kriteerit, niin silloin ei erikseen raportoida tietenkään BSI:tä, vaan raportoidaan vaan se CRI. Ja sitten on vastasyntyneiden bakteremia, veriviljely varmistettu tai sitten kliininen sepsis, ne ilmoitetaan omilla koodeillaan.
Sitten kun vastasyntyneistä kysyttiin, niin kaikki vastasyntyneiden infektiot määritellään hoitoon liittyviksi infektioiksi. Oli ne sitten ihan mitä tahansa laatua. Että tässä nyt oli varmaan se, että se, että tavallaan nämä vastasyntyneet, jotka välttämättä ei ole missään vauvalassa tai tehohoidossa, niin kaikki vastasyntyneetkin niin kuin huomioidaan. Joo, kyllä. Että jos nyt on joku ihoinfektio, eikä se vaadi, kyllä ne useimmiten on sitten jossain kunnon hoidossakin, mutta sitä ei tarvitse, niin kuin vastasyntyneiden kohdalla sitä aikarajaa ei tarvitse miettiä, että vaikka siis, jos ajatellaan nyt jotain GBS, infektio, joka voi ruveta oireilemaan heti syntymän jälkeen, niin se lasketaan hoitoon liittyväksi infektioksi, vaikkei se missään tapauksessa sairaalaperäinen olekaan. Tämä on tämä juttu. Mutta sitten äideistä taas niin käytetään kuitenkin sitä kolmas hoitopäivärajaa. Että jos ei nyt ole kun tämä vihreä vesi ja lämpöily ja muu, niin ne ei niin kuin sit kuitenkaan ole niitä hoitoon liittyviä infektioita, jos se on sen synnytyksen aikana ollut se oireilu. Se on se tuo invasiivinen, joku interventio, niin, kun on tehty, niin sitten niin, se muuttuu siksi hoitoon muuttuu liittyväksi niin infektioksi. Niin. Joka ajatellaan niin kuin riskitekijäksi. Niin, kyllä. Joo. Oliko tämä Kirsi sulle niitä yhtään? Vai halu? Niin varmasti, joo. Kyllä. Mutta tämä vastasyntynyt homma on varmaan selkeä, koska ne kaikki on. Ne on kaikki, kun on kaikki, mutta nämä äidit on varmaan. Mutta mä niin katsoisin sen kuitenkin tuonne, että on tehty jotain toimenpiteitä, niin se varmaan niin kuin auttaa siinä kuitenkin jonkin verran. Niin, mutta sitten toisaalta, jos tulee niin kuin korion amnioniitissa, niin sitten se ei ole. Niin. Se on se oireiden alku ja interventio, niin sitä pitää niin vähän tarkkailla. Siinä on se tavallaan se kolmas hoitopäivä rajana. Joo. Mutta tässäkin voi olla niin, että ne voi tehdä ensimmäisen vuorokauden aikana se toimenpide. Meillähän se ei aina se kolmas päivä päde, jos tehdään jotain interventioita ihan siinä tullessa. Niin. No, mutta näistä voi sitten yksittäin sitten, jos on jotain hankalia, niin voidaan yhdessä niitä miettiä. No, sitten on tämä osio, mihin nyt on viitattu jo monta kertaa, eli siinä tulee se infektion koodi, joka on jälleen täällä koodiluettelossa sitten ne omat hoitoon liittyvien infektioiden määritelmäkoodit. Sitten siinä on se vierasesineasia, mistä äsken oli puhetta, että jos on keuhkokuume, niin mietitään, että onko siinä se intubaatio edeltäen, tai jos on veriviljelypositiivinen infektio, niin onko siinä edeltäen tämä veritonikatetri tai virtsatieinfektiossa virtsakatetri tai katetrointiepisodi siinä edeltävän kahden vuorokauden aikana. Ja muiden kuin näiden infektiotyyppien kohdalta, niin tämän voi siis jättää tyhjäksi, tai se pitäisi jättää tyhjäksi. Sitten onko se infektio ollut sairaalaan sisäänotettaessa? Sehän voi olla sairaalaan sisäänotettaessa, jos se on sellainen infektio, joka on edellisellä hoitojaksolla kehittynyt, tai jos siinä on just näitä vierasesineja, tai siis niin kuin leikkauksia tai jotain niin kuin äsken katsottiin. Ja sitten jos se ei ole sairaalaan sisäänotettaessa, niin silloin merkataan se infektion alkamispäivä. Tämä on liian vaikeaa. Ja alkamispäivä on siis ensimmäisten oireiden alkamispäivä, tai hoidon alkamispäivä, tai näytteenottopäivä. Että miten se määritellään, niin riippuu siitä, että mitä tietoa on käytettävissä. Mutta joo. Sitten tässä kysytään infektion alkuperää, että onko se sama sairaala vai muu sairaala. Eli jos se on edeltävä hoitojakso jossain muualla, niin silloin se on muu sairaala. Ja katsotaan, että se infektio liittyy siihen hoitojaksoon. Sitten kysytään vielä osastoa erikseen, että onko potilas niin kuin ollut sillä samalla osastolla silloin, kun se infektio on niin kuin saanut alkunsa. Tässä lähinnä sellaisessa tapauksessa, jossa potilas on vaihtanut osastoa sen saman hoitojakson aikana, niin sitä pitää miettiä. Et siinä on taas se 48 tunnin raja. Ja sitten tämä difficile asia on sitten
oma kapittelinsa, että, jos on, siinä on vähän pidempi se aikajakso. Sitten jos se on bakteeremia, niin sitten kysytään sitä lähdettä. Että niin kuin, näille on sitten jälleen kerran oma koodilistansa, että se ei ole ihan sama kuin ne muut sairaalainfektiokoodit siellä, että tämä on niin nämä, mitä tässä nyt näkyy, että se voi olla katetriin liittyvä tai sitten sekundäärinen keuhkokuume tai virstoteinfektio voi olla se lähde tai sitten mahasuolikanavasta tai leikkausalueelta tuleva. Ja sitten siinä on vielä erikseen noin mikrobitiedot kysytään ja mikrobilista löytyy jälleen täältä koodistosta. Ja sitten siinä kysytään resistenssitietoja. Ja nyt tässä on niinku semmoinen filosofia, että vaan tietyille mikrobeille kysytään niitä, että ollaan kiinnostuneita tiettyjen mikrobeiden tietyille lääkkeille resistenssistä tai herkkyydestä. Että täällä on listattu ihan nämä mikrobit, eli täällä on Staph aureus, enterokokkit, enterobakteerit, Pseudomonas akinetobakteeri, ja siinä ne sitten onkin. Ja sitten täällä on aina määritelty, siis ne on täällä käsikirjasta löytyy, että mille mikrobilääkeryhmille, mistä ollaan kiinnostuneita. Ja ne siis pyydetään sitten merkitsemään tähän, että mikä se on se mikrobilääke ja mikä se on se resistenssi, onko se SI vai R. Nämä tulee niissä tapausharjoituksissa kyllä käytyä uudestaan läpi, ettei kannata kauheasti hermostua, vaikka tuntuu tosi sekavalta. Sitten täällä vielä erikseen kysytään tätä PAN-resistenssiä, että onko se kaikille tutkituille mikrobilääkeille herkkä vai resistentti vai eikö ole tietoa. Että tässä on taas nämä omat koodinsa, mitkä on tähän suunniteltu, että ei ole PAN-resistentti, eli on vähintään yhdelle mikrobilääkkeelle herkkä, tai sitten on mahdollisesti, jos se on I tai R kaikille tutkituille, tai sitten varmistettu PAN-resistentti. Ja mutta tässäkin on tämä I kautta R, että tämä on vähän nyt, kannattaa sitä sitten, ja tai sitten jos ei tiedä, niin ei tiedä. Tässä tämä varmastikin nyt oli lyhyesti. Mä rupesin katsoa tätä kelloa.